Yli 30 vuotta vanha roguelike-pelien lajityyppi on kieltämättä varsinainen outolinto nykypäivänä. Tällaisena aikana, minä kaikkein tärkeintä on huippuhyvät grafiikat ja nettipeli, roguelikeet eivät luonnollisesti houkuttele kovinkaan suuria pelaajamääriä. Nämä pelit ovat tunnetusti erittäin alkeellisia audiovisuaalisesta näkökulmasta. Ennen kuin aloitan tämän päivän pelin arvostelun, kerron teille ensin tästä lajityypistä hieman, vaikka monet teistä varmasti jo tietävätkin siitä. Roguelike on roolipeli. Siinä luodaan hahmo, jolla joissakin peleissä seikkaillaan ennalta luoduissa maailmoissa, kuten Ancient Domains of Mysteryssä, tai hypätään suoraan luolastoon, kuten NetHackissä. Luolastot ovat kuitenkin aina satunnaisgeneroituja, ainakaan itse en ole sellaista peliä nähnyt, missä ne eivät olisi. Nämä pelit ovat melkein aina todella vaikeita ja syvällisiä, ja ne yllättävät vielä satojenkin pelikertojen jälkeen. Tunnettu ominaisuus peleissä on se, että kuolema saattaa iskeä aivan milloin sitä huvittaa. Yleensä peleissä on jokin tavoite, mutta vain harvat pelaajat onnistuvat saavuttamaan sen. Peleissä on myös tunnetusti erittäin alkeelliset grafiikat ja ei ollenkaan ääniä, joten nämä varmasti pyörivät siellä kaikkein paskimmallakin koneella. Ne ovat myös melkein aina ilmaisia. Jotkin pelit, kuten Dungeons of Dreadmore, jota myydään Steamissa, ovat kaupallisia ja niissä on paremmat grafiikat, mutta itse en esimerkiksi tästä kyseisestä pelistä syttynyt sen heikon käyttöliittymän vuoksi. Myös pelissä tarvittavia näppäimiä on aivan helvetisti, eli opettelua vaaditaan. Mutta jos pinna riittää, roguelikeet voivat tarjota sinullekin aivan uudenlaisia pelikokemuksia. No niin, ja sitten itse pelin eli Dungeon Crawl Stone Soupin pariin. Peli on ilmainen, eli siitä vain pelaamaan, jos kiinnostus herää. Löyhässä taustatarinassa syvällä luolaston uumenissa on legendaarinen Zotin kuula. Kukaan ei tiedä, mitä se tekee, mutta kaikki haluavat sen. Pelaajan tehtävänä on syöksyä hirviöiden ylikansoittamaan luolastoon ja hakea aarre maan päälle. Tämä on kuitenkin vain vale, sillä mahdollisuudet pelin voittamiseen ovat minimaalisen pienet. Olen luonut peliin jo satoja hahmoja, enkä parhaimmillaankaan ole päässyt kuin vajaaseen puoleen väliin 27 kerroksen luolastossa. Äärimmäisen vaikeustason ei kannata antaa häiritä, sillä peli on erittäin hauskaa ja mukaansa tempaava, ja mitä enemmän sitä pelaa, sitä enemmän siitä pitää. Pelin alkaessa voit valita rodun 24 eri vaihtoehdosta. Mukana on kaikki roolipelien perusukkelit, kuten keskiverrot ihmiset, vahvat peikot, vertaimemmät vampyyrit ja kolme erilaista haltiaa. Pelissä on myös erikoisuuksia, kuten puolijumala ja demoni, sekä felidit, kissasotilaat, jotka ovat hieman muita heikompia käyttämään tavaroita, mutta saavat muutaman tason välein lisäelämiä, mikä on erikoinen kyky genressä. Rodun lisäksi voit tietenkin valita hahmollesi mielisen hahmoluokan. Näitä on 27, kuten taistelija, munkki, berserkeri sekä useita eri maageja ja yhdistelmäluokkia. Nopealla laskulla erilaisia hahmovaihtoehtoja on siis 648, mutta peli itsekin ansio. Hahmovalikossa järkevät valinnat on korostettu valkoisella, kun taas muiden teksti on harmaata. Peli ei tosin kiellä näillä huonommillakaan yhdistelmillä pelaamista. Yksi erikoinen hahmoluokka on Chaos Knight. Peli ei nimittäin suosittele tätä hahmoluokkaa kenellekään. Chaos Knightit palvovat kaauksen jumala Xomia, jolle hänen seuraajansa ovat vain leikkikaluja, ja hän keksii mitä typerämpiä juttuja pelaajan päämenoksi, jos hän sattuu tylsistymään. Tämä siis tekee satunnaisesta ja vaikeasta pelistä vielä satunnaisemman ja kaoottisemman. Hahmon ja aseen valittuasi siirrytkin sitten luolastoon. Itse pelin idea on melko simppeli. Pelaaja liikkuu numeronäppäimistön painikkeella 8 eri suuntaan, etsii tavaraa, taistelee paljon, kehittää hahmoa ja etenee luolastossa alaspäin. Selviytymistä ei ole kuitenkaan tehty liian helpoksi, sillä vedenhimoisia vastustajia häärii melkein jokaisessa nurkassa. Pelaajan pitää pelatessaan miettiä jokaista liikettään ja käyttää tavaraansa oikein, jos haluaa päästä alkua pidemmälle. Alkupään tavalliset vastustajat, kuten peikot, goblinit, leppakot ja rotat, hoituvat vielä suhteellisen helposti, vaikka mistä sitä tietää, jos helpokolla koboldilla onkin sähköinen ruoska ja hän tappaa sinut yhdellä lyönnillä. Kaikkein suurin uhka hengellesi on pelin NPC:t. Antaa myöntää, että nämä kaikki eivät ole pelikelpoisia. Näitä on paljon erilaisia ja tulet tapaamaan heitä eillä pelaamisessa aikana useita kertoja. Yksi pahimmista uhistasi aloittelijana on Sigmund, viikatetta kantava herrasmies, joka tulee yleensä vastaan erittäin alhaisissa kerroksissa. Viikatteen lisäksi hän osaa muun muassa muuttua näkymättömäksi, laittaa pelaajan sekaisin ja ampua helvetin tehokkaita tulipalloja. Jos näet tämän miehen, juokse henkesi edestä. Peliä pelaamalla oppii, mitkä hahmot ovat erityisen hengenvaarallisia ja mitä vastaan kannattaa alkaa taistelemaan ja millä strategialla, sillä näistä saa kumminkin aika paljon kokemusta verrattuna tavallisiin vastustajiin. Hahmon kehitys on yksinkertaista.
Hahmoilla on erilaisia taitoja, kuten asetaitoja ja hiiviskelyä, ja pelaaja voi valita joko automaattisen tai manuaalisen taitokehityksen. Automaattisessa versiossa hahmot kehittyvät sitä mukaan, kun taitoja käyttää, ja manuaalisessa versiossa ne taidot kehittyvät, mitkä on valinnut. Kaikkia taitoja ei voi valita kaikille hahmoille, ja jotkin hahmot kehittyvät toisissa taidoissa paljon toisia paremmiksi. Myös perinteiset voima, älykkyys ja vikkelyys kehittyvät tason nousun mukana. Jokaisessa kerroksessa on 3 portakkoa ylös ja 3 alas. Lisäksi löytyy myös lattiassa olevia reikiä sekä pakoluukkuja niin ylös kuin alaskin. Jos esimerkiksi menet portaissa alaspäin seuraavaan kerrokseen, voit myös palata samalle portaille käydäksesi ylempänä. Pakoluukuissa on eri asia, sillä ne vain tiputtavat sinut johonkin ennalta valittuun paikkaan ylemmässä tai alemmassa kerroksessa. Joskus liikkuvissa kerrosten välillä on pakko taktikoida, välttääkseen pahat NPC:t tai suuret vihollisjoukot. Näiden kautta voi myös pelastua tukalassa tilanteesta, mutta kannattaa olla varuillaan, sillä lähimmät viholliset saattavat seurata sinua eri kerrokseenkin. Myös edellisten pelikertojen hahmojen haamut voivat tulla jakamaan sinulle tuomiota, mutta vaikka nämä ovat vahvoja ja niihin ei tehoa esimerkiksi taikuus kovin hyvin, ne eivät kumminkaan pysty lähtemään kotikerroksestaan, joten niitä on aika helppo paeta. Esineitä on paljon, ja ne jakautuvat aseisiin, panssareihin, sormuksiin, amuletteihin, taikasauvoihin, ruokaan sekä juomiin ja kääröihin. Mielenkiintoiseksi asian tekee, että poimiessasi esineen et vielä tiedä, mitä se tekee. Sama asia on varusteidenkin kanssa, ja niitä ei yleensä kannata käyttää, jos ei tiedä niistä mitään, sillä ne saattavat olla kirjoittuja tai muuten haitallisia. Esineiden tunnistamisen muutamia tapoja. Tunnistamisen käärö, eli Scroll of Identify, tunnistaa minkä tahansa tai joskus jopa 203 esinettä, ja tämän jälkeen esine on tunnistettu koko loppupelin ajan. Myös, jos käytät juoman tai käärön, tunnistat samanlaiset esineet siitä lähtien. Tätä on pakko tehdä varsinkin alussa, sillä myös Scroll of Identify on alussa tuntematon. Yleensä, jos on monta jotakin juomaa, kannattaa ottaa yksi tunnistamisen vuoksi. Jos ei tiedä, mitä omat tavarasat tekevät, selviytyminen voi olla hyvin vaikeaa. Myöskään muistinpanojen tekeminen ei auta, sillä tavaroiden nimet ja efektit ovat satunnaisia. Mitä paremmat esineet siis löytää, sitä parempi mahdollisuus on pärjätä. Turhaa tavaraa ei tietenkään kannata pitää inventaariossa, mutta peli ei kuitenkaan yleensä aiheuta mitään turhia äkkikuolemia. Esimerkiksi liian tavaran kantamisesta ei tule mitään seurauksia, eikä pelissä ole kuuluisaa kirottua kuristamisen amulettia tai mitään vastaavaa. Rahaakin pelissä kerätään, ja eteen sattuvista kaupoista voi ostaa tavaraa. Näitä kauppoja on kuitenkin aika vähän, ja hintataso on suhteellisen korkea. Ja jos ei ole tässä vaiheessa vielä selvinnyt, kuolema on pelissä lopullinen, kuten yleensäkin tämän genren peleissä. Pelin voi tallentaa milloin haluaa, mutta aina tallennuksen ladattaessa tai hahmon kuolessa tallennus poistuu, joten et voi ladata peliä jatkuvasti yrittäen niin pärjätä paremmin. Kuoleman jälkeen hahmosta jääkin vain haikea muisto highscore-listalle. Yhden pelisession aikana tuleekin sisältyä useita eri hahmoja. Vihollisten lisäksi pelaajan pitää huolta omasta ruokailustaan. Tämä ei ole pelissä ongelma, sillä ruokaa löytyy yleensä riittävästi jo luolaston lattialta. Jos paha nälkä yllättää, voi myös teurastaa viholliset, jolloin saa lihaa. Jotkin rodut kelpaavat hyvin ruuaksi, mutta useimmat aiheuttavat lieviä tai vahvoja myrkytyksiä. Myös rodun mukaan pitää valita ruoka, sillä useimmat rodut eivät syö raakaa lihaa kuin vasta tosi nälkäisinä. Liha myös mädäntyy, joten sitä ei kannata pitää turhaan mukana, paitsi jos pelaat epäkuolleella. Jotkin rodut ovat myös kasvissyöjiä, mutta he tarvitsevat yleensä aika vähän ruokaa. Myös uskonto on suuri osa peliä. Pelissä on paljon uskontoja, ja muutamilla hahmoluokilla on jo valmiiksi uskonto, kuten berserkeri ja pappi. Ympäri luolastoa löytyy alttareita, joilla rukoilemalla voi liittyä johonkin tiettyyn uskontoon. Uskonto kannattaa valita hahmon pelityylin mukaan, sillä taikuuden harrastajan tuskin kannattaa liittyä loitsukirjojen polttamista rakastavan Drogin seuraajiin. Jumalia miellyttämällä hahmo oppii erikoiskykyjä, joista voi olla apua pahassa paikassa. Peliin on laitettu mahtava määrä työtä. Jokaisesta pelin esineestä, taidosta ja kyvystä löytyy lisätietoa, joka on joskus myös humoristista. Pelin hahmoluokat ovat myös hyvin tasapainossa, sillä ainoa hyödytön klassi on mielestäni Wanderer. Nämä seikkailijat saavat aluksi nämä satunnaiset kyvyt ja esineet, ja siinäpä sitten iloitset, kun hahmoisella kaikkea huonosti, mutta ei mitään hyvin. Itse en koskaan onnistunut menestymään tällaisella hahmolla. Pelin käyttöliittymä on loistava. Alkuperäisessä merkkigrafiikalla tehdyssä versiossa näppäimiä on erittäin suuri määrä, mutta tässä tiiligrafiikaversiossa suurimman osan komennoista voi hoitaa hiirellä, mikä on loistavaa. Kaikkia näppäinkomentoja saa kuitenkin käyttää, jos vain haluaa. En pelaa tätä peliä merkkigrafiikoilla, koska ne tekevät muutenkin vaikeasta pelistä vielä paljon vaikeamman.
Ennen kuin valittajat avaavat suunsa, nautin myös muista hienoista ASCII-roguelikeista, kuten Endbangista ja Doom-roguelikeista. Stone Soupin käyttöliittymä on vain yksinkertaisen loistava. Pelissä löytyy myös kattava tutoriaali, mikä opastaa ummikonkin pelin saloihin noin tunnissa. Onnistuin tosin saamaan ensimmäiset kuolemani jo siinä, mikä kertoo jotakin. Jos tämä ei vielä riittänyt, pelissä on myös muita pelimuotoja, mutta ei niissä sen enempää. Jos vähänkään kiinnostaa, suosittelen saman tien kokeilemaan tätä peliä, mutta varoitan, se on aivan uskomattoman addiktiivinen. Tuollahan ruskittuu näpeä. Ruskitus on niin mukavaa vettu, satana. Ruskitus vaarallinen paikka on persistää. Joten täällä ruskittuu niin helvetin nopeasti. Jou, jäi!